No niin, minä olen Mauri Puttonen Vihtavuoren baptistiseurakunnasta ja olen Jumalan armosta saanut olla uskossa jo 40 vuotta, mutta aina ei ole näin ollut. Minulla on uskovia sukulaisia, minun mummo oli uskossa ja eno ja minun tätini. Ja meillä kotonakin vietettiin aikanaan sellaista aika harrasta elämää ennen kuin sitten siinä tuli alkoholikuvan mukaan. Mutta kuitenkin minulle tuli pienenä tähtipolkulehti ja sitä luettiin. Mutta herkkänä ja ujona ihmisenä niin minä en osannut oikein tarttua näihin asioihin. Ja murrosiän jälkeen niin alkoholi tuli vahvasti kuvaan mukaan. Ja tuli juopoteltua ihan niin, että siinä meinasi jo mennä mielenterveyskin, mutta Jumala puuttui aikanaan tähän asiaan. Uskovat sukulaiset, enoni ja monia tätini rukoilivat varmasti minun puolestaan paljon. Ja kävi niin, että kerran kesken ryyppyjuhlien läksin porukasta pois, vaikka siinä oli kaverit huuteli, että älä lähdettä, vaikka on viinaa vaikka kuinka paljon, mutta minulle tuli sisäinen tarve lähteä pois siitä. Läksin kotiani päin ja uskovainen enoni tuli minua polulla vastaan. Kävi vielä niin, että hän oli yrittänyt saada naapureita kyytiin. Kuka kaikilla oli, kellä esteenä emäntänsä ja mikä muu tilanne tahansa, mutta eno lähti masentuneena vähän kävelemään telttakokoukseen Vaajakoskelle ja siellä tulee siskonpoika vastaan humalassa. Eikä hänen tarvinnut minua houkutella paljon, kun minä läksin hänen matkaan. Ja tuossa kokouksessa en saarnasta ymmärtänyt mitään oikeastaan, mutta kuoro lauloi niin kauniisti. Ja kun kysyttiin, että kuka haluaa, onko täällä niitä, jotka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle, niin minä nostin molemmat kädet pystyyn, että minä haluan tulla uskoon. Ja kutsuttiin sinne eteen ja siinä pastorit rukoili minun puolesta ja toinen pastori sanoi vielä jälkeenpäin, että hän se ei uskonut, että tuossa kunnossa ihminen voi tulla uskoon, mutta Erkki Luoto, joka on minun hengellinen isä, niin hän vaan siunasi minua siinä ja siitä alkoi sellainen noin viikon kestänyt taistelu, että en ollut seuraavana aamuna, olin ehkä enemmän ahdistunut vielä siitä, että minähän olen käynyt teltassa ja ilmaissut halunnut tulla uskoon ja piti taas lähteä vähän juomaan. Mutta heti kun muutamat ryypyt olin saanut, niin sisäinen tunne tuli, että minä olin eilen just oikeassa paikassa. Ja taas uudestaan kokoukseen, telttakokoukseen. Ja tämmöistä heilumista kesti noin vajaan viikon. Kesärannassa oli nuorten ilta, mä en ollut enää ihan nuori, mä olin 30 siinä vaiheessa. Siellä julistetussa pietyssä hartaushetkessä, niin silloin minä tunsin, että minä olen tullut uskoon, ihan Jeesus on minut pelastanut. Ja seuraavana aamuna menin Savonmäkeen baptistien rukoushuoneen aamurukouskokoukseen ja siellä oli näitä vahvoja esirukoilijoita kysyä, että kuka se sinä olet. Minä sanoin olevani Mauri Puttonen, niin siellä vanhat sisaret oikein naurati, että käyppä polvilleen siihen, että sinun puolestaan rukoiltu tällä viikonpäivät joka aamu, että hyö siunaa sinua. Ja sillä hetkellä, kun nämä sisaret oli minua siunannut, niin minä tajusin oikein ihan sydämeni pohjasta, että minä olen tullut uskoon. Ja siitä on aikaa nyt yli 40 vuotta. En voi kehua vaelluksellani, mutta Jumala on varjellut omanaan. Aikanaan minut lähetettiin, työpaikka siirtyi Vaajakoskelta Suomussalmelle. Siellä liityin helluntai-seurakuntaan ja siellä olin seurakunnan vanhemmistossa ja olin hallituksen puheenjohtajana ja paljon käytiin Venäjän puolella viemässä evankeliumia ja sain siellä todistaa monelle, että Jeesus on todellinen Herra. Ja sitten aikanaan sieltä, kun tultu eläkevuosina, niin eläkkeelle jäätiin, niin oltiin vielä vuosi Kainuussa ja paljon käytiin Kostamuksessa, Kalevalassa ja Vienankemissä asti evankeliumia julistamassa. Viemässä hyvää uutista ihmisille ja aika paljon ihan elintarvikeapua. Ja
saatiin olla siellä seurakuntien tukena ja saatiin olla todistamassa, kertomassa hyvää uutista, että kuinka Jeesus voi pelastaa ihmiset. No sitten aikanaan se Kainuulle keikkakin loppui ja tultiin eläkeikään ja ruvettiin miettimään vaimon kanssa, että mihinkä me muutetaan, kun ollaan Vaajakoskelta vaan kotoisin ja vaimo on tuolta ihan itärajalta Wärtsilästä. Niin täältä Vihtavuoresta löytyi meille eräs tuttava ihminen, ilmoitti, että täällä olisi hyvä asunto ja myynnissä. Ja me tultiin silloin 15 vuoden lopussa tänne ja tässä ollaan saatu palvella sitten Vihtavuoren baptistikirkossa ja oli muutaman vuoden tässä ihan seurakunnan esimiehenä, mutta nyt on onneksi saanut jo väistyä tuonne ja vähän nuoremmille antaa vastuuta. Ei voi omalla vaelluksella kehua, mutta Jeesusta voi kehua, että hän on nostanut, kantanut ja omanaan varjellut ja luvannut viedä loppuun asti. Ja että suuremmoista tietää, että kerran kun tästä lähdetään, niin päästään ihan kaikki se iloon. Ja me ollaan vaimon kanssa tosiaan, niin hän on uskossa, hän on tullut vapaakirkossa Joensuussa aikanaan vuosikymmenet sitten uskoon ja saadaan yhdessä vaeltaa tätä, paljonko meillä matkaa on jäljellä. Heidän nuorempi poika on vaimonsa kanssa uskossa kanssa Helsingissä asuu ja rukoillaan, että vanhempi poikakin sieltä vielä se lapsuuden usko, mikä hänenkin sydämessä on ollut, niin voi vielä tuottaa tulosta ja hänkin voi todistaa, että Jeesus on hänen Herransa. Että kyllä kiitollinen mieli, että saa kuulua tällaiseen seurakuntaan ja olla matkalla kotiin. Stop.